Tässä Yle Uutiset. Hyvää myöhäisiltaa. Presidentti Sauli Niinistön mielestä Suomi voisi harkita sotilasliittoon hakemista, jos maanosaa ravistelisi huomattava kyberuhka tai odottamaton selkkaus. 100 ulkopolitiikan tekijää on ollut presidentin kutsusta koolla Naantalin Kultarannassa. Keskeiseksi puheenaiheeksi nousi maailman talouden tila. Myös Suomeen kohdistuvat turvallisuusuhat puhuttivat osallistujia ja johtivat keskustelun NATOon. Joku raju myllerrys esimerkiksi Euroopassa tai ihan lähellä Eurooppaa. Se panisi meidät ainakin miettimään, että emme olleetkaan oikeassa siinä, kun olemme ajatelleet, että Eurooppaan ei tuollainen mittava konflikti tai suoranainen sota enää mahtuisi. Verottaja aikoo puuttua nopeasti suosiotaan kasvattaneeseen aikapankkitoimintaan eli palveluiden vaihtamiseen ilman korvausta. Aikapankkien käyttäjät ovat verottajan suunnitelmista ihmeissään. Verohallinnon ohjeistus aikapankkitoiminnan verotuksesta valmistuu alkusyksystä. Järjestäytynyt työn vaihtaminen, jossa se tapahtuu erilaisten netissä toimivien järjestöjen kautta tai tämmöisen yhteisön kautta, niin tämä nostaa esiin tällaisen ongelman, joka aikaisemmin on ehkä pysynyt piilossa. Suomen makeisverosta on kanneltu EU-komissiolle. Elintarviketeollisuusliiton mukaan vero ei vaikuta ostopäätöksiin. Liiton mielestä valmistevero vääristää kilpailua ja se pitää poistaa kokonaan. Syyrian uskotaan nousevan keskeiseksi kiistanaiheeksi perinteisten talousmahtien G8-kokouksessa Pohjois-Irlannissa. Presidentti Barack Obama yrittää taivuttaa presidentti Putinin luopumaan tuestaan Syyrian nykyjohdolle. Britannian isännöimässä kokouksessa puhutaan myös perinteisistä talousasioista, kuten talouskasvusta ja sen edistämisestä. EU ja Yhdysvallat aikovat aloittaa neuvottelut yhteisestä vapaakauppa-alueesta. Turkin mielenosoitukset näyttävät laantuneen, mutta tunnelma on jännittynyt. Poliisi lopetti viime viikonloppuna pari viikkoa kestäneet mielenosoitukset. Hallitus uhkasi kutsua armeijan paikalle, jos mielenosoitukset jatkuvat. Iranin vastavalittu presidentti Hassan Rouhani toivoo yhteistyön kansainvälisen yhteisön kanssa muuttuvan rakentavaksi. Hän korosti, että ydinvoima-asioita pitäisi käsitellä luottamuksen kautta. Iran ei kuitenkaan aio lopettaa ydinvoimaohjelmaansa.
Kreikassa hallitus yrittää parhaillaan ratkoa maan yleisradioyhtiön sulkemisesta alkanutta kiistaa. Jos hallituspuolueet eivät löydä asiassa sopua, edessä saattavat olla ennenaikaiset parlamenttivaalit. Poliittinen epävakaus uhkaisi myös kaataa Kreikan apupaketin. Sitten kotimaahan ja säähän. Pohjoisessa on epävakaista, etelässä taasen poutaantuu. Yön aikana epävakainen alue muodostuu Länsi-Lapista Pohjois-Karjalaan ulottuvalle alueelle. Etelässä ja lännessä on poutaa ja aurinkoistakin. Ukkosia kehittyy Pohjois-Karjalan ja Pohjois-Savon seuduille. Lapissa on edelleen pilvistä ja epävakaista. Etelämpänä on poutaisempaa. Merialueella tuuli on paikoin navakkaa. Utsjoella on voimassa metsäpalovaroitus. Euroopassa säätä hallitsee korkea paine. Lämpötilat kohoavat Keski-Euroopassa 30 asteen yläpuolelle. Etenkin Välimeren alueella on aurinkoistakin. Tässä kaikki meiltä tänään. Mukavaa illan jatkoa ja näkemiin. Balkanin sota on tuttu teema YK:n ihmisoikeusraportoijana toimineelle Elisabeth Rehnille. Keskusteluohjelmansa seuraavassa jaksossa Elisabeth kohtaa Almaza Salihovicin, joka koki Srebrenican julmuudet pienenä tyttönä. Experiencing so much fear, it's too much for many. The younger people now, the effects of war are still seen on them. Elisabeth kohtaa torstaina 9:30 Yle Fem-kanavalla ja uusinta seuraavana keskiviikkona Ykkösellä. Näemme nyt pikauusintana kotikatsomon eilisillan elokuvan Jungle of Dreams. Esa Illin käsikirjoittama ja ohjaama komedia kertoo nelikymppisistä kaveruksista, joiden bändi on suurten muutospaineiden edessä. Vuonna 2008 valmistuneen elokuvan pääosissa nähdään Santeri Kinnunen, Antti Reini, Mikko Koukki, Tatu Siivonen, Jani Volanen sekä Pihla Viitala. Hauskaa loppuiltaa!